terve taas tämän Call of Dutyn parissa. Tää on 5. osa jo, mitä me tehdään. Siis aika hyvä saavutus siis. Ja tässä myös mukana on minä, Kalle Kultima. Ei mikään paha pelaaja, mutta joskus aika huonokin. Ei millään pahalla. Onko nyt painamaata? Joo. Mitä heille? Hei, missä se mun ase on? Tuilikka saa. Missä se mun ase on? Mä en tiedä. Se on se. Tää. Selvä. Kiitti. Missä oli pornoboksaa tuohon? Varo, ettei sieltä tule pornoa. Kalle, et sä huomannut tota oikein? Ei. Tapoit sä se et? Tapoit sä se? Panetaan asukset täyteen. Like beatbox now. Like the beatbox now. Onks täällä? Missä? Kato missä mä oon, Kalle. Ui, mitä? Mun takana oli äsken. Kato. Mä snaippasin jotakuta ja... Kato, Kalle, missä mä oon. Helikopterikentällä. En. Jossain room. Headshot. Se takaa kyllä tulee ihan vapaasti. Tervot tänne ei tuu ketään. Mä rikon ikkon, eikö sit joku huomaa? Mä vähän säikytän näitä tyyppejä. Et jossain tuolla on tyyppi. Mä hämään niinku. Sä oot tehnyt yhden tapan, mä oon tehnyt yhden tapan. Siellä on joku. Mitä paskaa sitä tulee tuolta? Säikyt. Ui, paus, mitä Tänne ylös, tuolta ylös tulee. Sieltä sun takaa tulee perkele. Ui. Juman muna. Ei, sori. 3 tyyppiä, herra jumala, tappamaan. Ihan kai. Mut tappo 2. Mut tappo 3. Ei ihan kerran. Ne saa katua tätä. Totta. Ui! Iip. Onks niitä siellä paljon? Ammuuks mä sitä? Joo, melkein ei tapois. Niin. On tilikat saata. Sori sitten, että on kristallina tommosen käytöksen. Sanat huono. Kristallihalava. Ole tapa mua. No niin, se oli kyllä epäreilua. Voin sanoa. Anything. I like beatbox now, to motherfucking out. Pedofili. Ai kiitos, se tapoi. Häh? Kuka? Et se oo sinä? Mitä se mua ampuu? Hyvä se koku sitten. Ja voi se mua ampuu. Niin, mikä täällä on vikana? Onks tää putket rikki tai mitä? Putkimies tulee ihan just. Ei voisitko sä lopettaa kiroilu? Tavai. Tavai. Vähän ärsyttää. Niin, mutta ei minua. Oliks tuolla joku just? Tai näinkö mä vaan unnata? Ui! Suli siellä. Oh, payback. Ui! Mä hyppäsin alas, niin mä oon ihan sokkona kuollut. Ui! Häh? Sä kuolit siellä siis. Mä kostan niille. Mitä? Oliks takana joku? Ui, mä tapoin. Toi oli se, kuka tappoi sut, niin mä annoin nyt niinku kostaan. No, ei se voi mitään ikinä. Kuolema tai ei. Ui! Kuka mua tulistaa joka paikasta? Mitä? Varo, sieltä tulee 2 jostain paikkaa. Sä tapoit varmaan. Joo, mä tapoin yhden. Hyvää, Kalle. Mene tänne. Noista. Aina kun mä tapaan joku tappaa mut takaa tai jostain ei.
Siellä! Ampuu! Oi, piip! Mun pitää lataa. Ai hyvä, kun sun pitää lataa, sä lähet piiloon. Mä en lähde ikinä, mä vaan juoksen. Minne ne dorkat katos? Dorkat katos katolle. Jos ne katos, niin ne katos katolle. Piip! Mä tapoin yhden. Yksi tulee ihan selvästi tänne kotiin. Toi! Just tossa välissä oli. Ai mulla on tommonen ase. Ei mikään huono ase. Mitä? Aina kun mä tapaan jonkun, mut tapetaan. Eikö se ole vähän mysteeri? Mm-hmm. Pitäis saada tänne joku selitys. Repeat like to the big box now. Haha. Tapoin just yhden. Miksi mä oon kyykysen, kun en vittu? Alle auta mua jo. Missä sä... Moir! Missä sä kuolet oikeesti? Jossain katolla. Alkaa huoliko. Hei, mä menen ottaa sun laatikon tuolta katolta saatiin. Mä saan siitä jotain panoksia tai jotain. Katsotaan mukaan. Joo, sain panoksia. Ei mikään huono juttu, mä oon hyvässä paikassa. En nyt tänne puhuu. Laittiikoks nää? Kato missä mä oon, Kalle. Perkele. Ha? Tuo oli aika munalaista. Mä menin tappaa sen tyypin, kuka mua tappaa. Yes! Hei, mä tapoin tän. Mä tapoin naisen. Kato Kalle missä mä oon. Mä oon täällä. Ha? No. Ai sä oot tuolla. Mä oon tyrmässä ihan just. Ha? Mä tiedän mihin mä menen puuhun, mistä mä en löydetä ikinä. Onko se jossakin siellä? Mhm. Ha? Vähän kun joku ois just ampunut mua. Muakin ampui just äsken. Ui, jalka. Mä veen tätä kautta, mistä mä haluan päästä sinne kuusen puuhun. Ei se mitään kuusen puu. What? Kun tuli sniperi mua kohti. Homonekeri, vittu seksi. Ok, nyt sä näet mun vikan tapon. Mä tein tän. Suoraan jalkaa. Mäkin osuin yhden kerran jalkaan. Ok, se oli siinä.